Hyvää iltaa. Mä olen Satu Helin ja sosiaali- ja terveystoimialan johtaja. Ja sitten mennään näihin meidän linjauksiimme. Ja näissä on hyvä tunnistaa heti jo alkuunsa se, että meillä ei ole montaa sairaalaa ja meillä ei ole montaa vanhainkotia tai muita rakennuksia, joista me voitaisiin tehdä näin upeat laskelmat, mitä sivistystoimiala on kyennyt tekemään näistä eri vaihtoehdosta. Eli se on meillä aina jonkun toiminnon sisällä olevia muutoksia. Toimialahan on vahvasti lakisäädetty ja osa näistä toiminnoista on vielä subjektiivisiin oikeuksiin rajattuja. Se, että näistä ehdotuksista, mitä teille kerron, niin osa on periaatepäätöksiä jatkovalmisteluun ja sitten monet näistä eurovaikutuksista selviävät esimerkiksi kiinteistöjen osalta jatkovalmistelun tuloksena. Ja osa ratkaisusta ei ole yksinomaan Rauman kaupungin päätettävissä, koska muun muassa erikoissairaanhoitoa ostamme, kuten laki edellyttää meiltä, niin myös muualta. Ja osa on hoidollisia tavoitteita, jotka ovat siis lääketieteen päätöksen vallassa, mutta siihen ollaan voitu asettaa tavoitteita. Ja osa näistä ratkaisuista, mitä nyt tehdään tai kerron, niin on jo tehty joko valiokunnan päätöksellä tai sitten ihan operatiivisena toimintana. Ja sen verran toivetta on vahvaa sille, että nämä keskeisimmät suuret asiat saataisiin päätetyksi nyt, että sosiaali- ja terveystoimialan ensi vuoden talousarvio tullaan rakentamaan sen mukaisesti, että nämä linjaukset saadaan vietyä läpi ja sen mukaan toimintaa joudutaan suunnittelemaan. Ja sitten tästä meidän... Sen verran voisin vielä tuohon äskeiseen palata, eli tuossa otsakkeessa sote-toimiala keskittyy peruspalveluihin ja keskittää toimintoja yhteisiin tiloihin. Siinä on oikeastaan koko tämä ydin. Ja se tuossa äsken tuli esille erinomaisen hyvin, se miten lasten määrä vähenee tässä kalvossa ja varsinkin seuraavassa näette ihan pyramideina tämän saman asian ja se, että meidän väestöstä iäkkäimpien ihmisten määrä ja osuus väestöstä kasvaa. Toivon kovasti, että tuo pieni alhainen pylväs tuolla, että nuoret eläkeikäiset vähenisivät Raumalla, niin ei toteutuisi tässä ennusteessa, joka ulottuu vuoteen 2025, eli etteivät nuoret eläkeikäiset muuttaisi pois, vaan säilyisivät Raumalla. Hehän ovat meidän väestönosastamme kaikkein varakkaimpia. Se, että meidän tämä kokonaisuus meillä asetettiin alun pitäen 11 miljoonan euron tavoite kustannusten leikkaamiseen, joka tuntui kovin suurelta, mahdottomalta vuorelta, ja me ollaan päädytty nyt tässä vaiheessa 5,7 miljoonan tavoitteeseen. Ja tästä keskeisin on jäljellä olevan erikoissairaanhoidon järjestämisvastuun liittäminen sairaanhoitopiirin toiminnaksi. Palaan siihen uudelleen. Ja terveyskeskuksen osastopaikkoja on tarkoitus vähentää 69 paikkaan nykyisestä 80. Ja tämä perustuu siihen, että meillä on kuluneen vuoden aikana ollut hyvin useasti, hyvin pitkiäkin aikoja, 5-10 paikkaan käyttämättä. Oli todella hienoa, että tämä influenssarokote tänä vuonna oli erittäin hyvä ja se oli erittäin hyvä, että väestö ja henkilökunta otti tätä runsaslukuisesti, niin ei ollut kovin suuria kuormitushetkiä. Ne kuormitushetket, mitä tulee olemaan mahdollisesti jatkossa, niin tehdään yhteistyötä naapurikuntien kanssa ja joku siirtoviivekin kannattaa tuonne sairaanhoitopiiriin ehkä silloin maksaa ja otetaan sitten lisää henkilökuntaa sen sijaan, että pidetään yllä sitä vahvuutta läpi vuoden. Ja sen tässä vähennyksessä niin T3-osasto on 2-kerroksinen. On tarkoitus, että se yläkerran osasto suljetaan. Alakerran osastolle lisätään potilaspaikkoja ja siellä olevat 5 tarkkailupaikkaa siirtyy kiirevastaanoton yhteyteen. Tässä oli toisena vaihtoehtona se, että sairaalassa yöaikana varalla oleva lääkäri ei lääkäriä lopeteta, vaan se järjestelmä, eli lääkäriä ei olisi yöaikana ja sitten uusia asiakkaita ei otettaisi enää kello 20 jälkeen. Ja tämä ei saanut kannatusta ja nykyinen käytäntö, eli että lääkäri on öisin myös paikalla ja
asiakkaita otetaan kello 22 asti, säilyy ja sitten ne tarkkailupaikat ovat siellä kiirevastaanotolla. Eli sinne tulee henkilökuntaa olemaan sitten ympäri vuorokauden jatkossa. Ja sitten näistä toiminnallisista muutoksista kerron myöhemmin. Vanhuspalvelujen rakennemuutoksiin ajateltu 1,8 miljoonaa, vammaispalvelujen tehostamiseen 280 ja sitten toiminnan organisointiin. Siinä on painovirhe paholainen, eli jos noin laskee yhteen, niin ei tule 5,7, vaan toi 160 pitäisi olla 260, niin silloin ollaan 264, niin silloin ollaan oikeassa. Tämä erikoissairaanhoidon järjestämisvastuun siirtäminen on varmaan sellainen asia, joka kiinnostaa kaikkia. Kyseessähän on se, että Raumalla on ainoastaan polikliinistä toimintaa ja polikliinista kirurgiaa, ja nyt on hyvä tunnistaa se, että meillä on pieni osa siitä erikoissairaanhoidosta, mikä erikoissairaanhoito kuuluu. Eli meillä on 6 poliklinikkaa ja sitten jokaisen poliklinikan toiminnastakin meillä on pieni osa siitä, mitä esimerkiksi sairaanhoitopiirissä on. Lain mukaan Suomi on jaettu 5 erityisvastuualueeseen, eli 5 miljoonapiiriin, joissa on erityistason erikoissairaanhoitoa. Ja jokainen näistä miljoonapiireistä jakaantuu sairaanhoitopiireihin, mihin jokaisen kunnan tulee kuulua. Eli me kuulutaan Satakunnan sairaanhoitopiiriin ja Satakunnan sairaanhoitopiiri kuuluu Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiriin, jossa sairaalana on se Turun yliopistollinen keskussairaala. Meillä on tällä hetkellä ihmisillä ensimmäinen ajatus on, että kaikki palvelut siirtyy Poriin, ja se on ihan kamala. No, kaikki palvelut ei välttämättä siirry Poriin ollenkaan, ja mielestäni se ei ole kamalaa, kun muutenkin kuljetaan. Eli me Raumalla 100 sairaalaa tuo tänne koko reumapoliklinikan toiminnan sairaanhoitopiirin alla. Sen lisäksi meillä on dialyysitoimintaa, meillä on Satadiakin toimintana, laboratorio ja kuvantaminen. Sen lisäksi meillä on aikuissa nuorisopsykiatriaa ja sitten meillä on ortopedin konsultaatiota. Eli meidän toiveena on, että sairaanhoitopiiri jatkossa toisi tänne myös jotain nykyisistä toiminnoista sen mukaan, minne saadaan parhaiten lääkärikuntaa ja muuta osaavaa henkilökuntaa ja missä on paljon palvelujen käyttöä. Se, minkä takia tähän nyt on ryhdytty miettimään tätä erikoissairaanhoidon järjestämisen siirtymistä, perustuu siihen, että tätä ei ole laissa määritelty peruskunnan tehtäväksi. Eli meillä on lähdetty liikkeelle tässä valmistelussa siitä, että entä jos Raumalle perustetaan nyt uusi terveydenhuoltojärjestelmä ja sosiaalipalvelut, mikä on se minimi, mitä pitää olla? Ja siihenhän ei kuulu, että Raumalla pitää olla erikoissairaanhoitoa. Eli tässä ei ole kyse siitä, että erikoissairaanhoidon palvelut päättyvät, nehän ei pääty minnekään eikä voi päättää, vaan osa niistä tuotetaan jatkossa Porissa ja osa niin kuin nytkin niin Raumalla. Ja nämä selviää sitten jatkoneuvotteluissa, mitkä on jo käynnistetty. Ja se, että laiteinvestoinnit, tiedetään, että ne eivät ole kovinkaan edullisia. Meillä olisi edessä erittäin mittavat laiteinvestoinnit ja kun me tiedetään, että osa näistä poliklinikoista toimii sillä tavalla, että siellä on yksi lääkäri ainoastaan, tai 2 lääkäriä, 2 ehkä osa-aikaista lääkäriä, tai sitten siellä käy ostopalvelulääkäri. Eli ne on äärimmäisen haavoittuvaisia ja ne sitoo koko henkilökunnan kuitenkin. Kesäaikoina siellä on sulkuja, eli tämä, että laitteet ja tilat eivät ole täysimääräisestä käytössä. On myös kyse siitä, että pitäisi olla tasavertaiset ja yhdenvertaiset palvelut ja käytännöt. Tietojärjestelmien osalta Satakunnassa tunnetaan ainoastaan 1 erikoissairaanhoidon järjestäjä, eli Satakunnan sairaanhoitopiiri. Tämä on se kaikkein suurin asia, mikä tässä ajaa tähän muutokseen. Ja me ollaan näitä neuvotteluja käyty, jotta tämä ylipäätänsä on mahdollista, niin erittäin hyvässä hengessä. Ja tavoitteena on, että sairaanhoitopiiri tuo konsultaatiota tänne Raumalle vielä nykyistäkin enemmän. Tämä ensimmäinen mahdollinen siirtymisajankohta olisi 1.7. ensi vuonna. Sitten toimitilojen tehostaminen on yksi asia. Meillähän on suunnitteilla Kaunisjärven vanhan kodin remontti ja sinne siirtyy osa toimista tuolta pääterveysasemalta, jolloin tarvitaan vähemmän pääterveys
asemalle toimitilaa. Ja meillä on vanhassa aluesairaalan kiinteistössä, ehkä monetkaan ei sitä tiedä, niin meillä on useita osastoja käyttämättömänä, mitä me on vuosien ajan maksettu 400 000 euroa tyhjistä tiloista. Eli meillä ei ole siihen varaa, meidän pitää saada ne tilat täysimääräisesti käyttöön, jos ne ovat vain remontoitavissa. Eli meillä on tarkoitus se, että pääterveysaseman mahdollisesti puretaan. Sen kunnostaminen on varsin hintava ja sitten siirrettäisiin toimitiloja sinne sairaalan puolelle, sitä remontoitaisiin ja sinne siirtyisi sosiaalipalvelut ja perhekeskus sinne meidän yhteisiin tiloihin, eli tehtäisiin tämä tiiviimpää yhteistyötä täällä sairaalan mäellä. Me tarvitaan mahdollisesti osastotoimintaa varten uusi pieni rakennus. Sitten täällä on vanhuspalveluissa, palveluasumisen kilpailutus on käynnistymässä ja meillä on tavoitteena tämä infektion saaneet MRSA-kohortin purku, eli siitä saataisiin 300 000 säästö, eli vanhuspalveluissa 1,8 miljoonaa tavoitteena. Ja sitten vammaispalvelussa on myös kilpailutuksia ja erinäisiä maksumuutoksia ja päivähintaisten autojen käytön tehostamista. Sitten muita toimintoja on se, että myös tuloja halutaan lisää ja me toivotaan tuolta kuntouttavan työtoiminnan kautta saatavan noin 30 000 euroa. Tehty on jo lastensuojelun merimarjakan toiminnan päättäminen, sähköinen terveystarkastusjärjestelmä vaihdetaan, puhelinvaihde yhdistetään sairaalamäeltä tänne kaupungintalon keskuksen lokakuussa. Siitä saadaan noin 35 000 euron säästö. Kuntaliiton tämmöinen sote-kulujen vertailututkimus on päätetty ja ympäristöterveydenhuollossa siirryttäisiin yhteen toimitilaan, eli Uotilan toimitilaa lopetettaisiin. Ja sitten meillä on tarkoitus, kun vuoden 2021 talousarvio valmistella sillä tavalla, että vanhus- ja vammaispalvelut ovat organisatorisesti yhdistetty, lastensuojelu ja perhekeskus yhdistetty, lääkärien, hoitajien vastaanotto sekä kiirevastaanotto ja aikuissosiaalityö yhdistetty uusiksi palvelualueiksi ja odotetaan näistä saatavan nimenomaan sitä asiakaslähtöistä hyötyä. Ja miksi nämä on nyt nämä isoimmat muutokset perustuvat nimenomaan sinne terveydenhuoltoon. Mehän toimitaan noin valtakunnallisissa arvioissa ihan kustannustehokkaasti, mutta aina voidaan vielä hiukan tehokkaammin toimia. Ja terveydenhuollon menot meillä on hiukkasen yli sen, mitä katsotaan väestön sairastavuuden perusteella. Eli kun palveluja on tarjolla, niin sitä myös käytetään. Tämä on Satakunnassa yksi asia, että meillä on palvelurakenteessa laitosvaltaisuutta niin siellä vanhustenhuollossa kuin osastoillakin. Eli meillä on mahdollisuus niitä osastopaikkoja tämän selvityksen perusteella vielä vähän tinkiä. Erikoissairaanhoidon tai terveydenhuollon kuluissa on erikoissairaanhoitopainotteisuutta. Eli sitä on ollut tarjolla, niin se on täällä rakenteissa ja sitä sitten käytetään. Eli nämä on ne perusteet, minkä takia näistä on uskallettu lähteä näitä niin kuin ihan turvallisin mielin muuttamaan, eikä ole kyse siitä vielä, että meillä olisi jotakin etuuksia selkeästi pois. Me ei olla esimerkiksi ehdotettu omaishoidon tukeen määrärahasidonnaisuutta, mitä monissa kunnissa on tehty. Eli haluttu tehdä tätä sydämellä. Kiitoksia. Nämä ovat soten osuus.